Moi! Niin kuin tuosta edellisestä videosta huomaa, niin on muuttunut jotenkin näkemykset aika paljon ja tullut niin kuin tämmöisiä asioita, mitkä on niin kuin paremmassa arvossa elämässä, ja uskonto on nyt tämmöinen ykkösjuttu mulle tällä hetkellä. Ja sen kautta mä oon sitten huomannut, että pitää tehdä niitä hyviä päätöksiä, ei saa tehdä huonoja tekoja ja silleen, koska... Ja tää aihe oikeastaan juurtaa juurensa siihen, että mä tuomitsen hyvin vahvasti kaikki uhkapelimainostajat ja uhkapelitoimijat. Ja varsinkin kun striimausskenessä on ollut paljon just näitä uhkapelimainoksia, niin ihan ulkomaalaisia kasinoita kuin tämmösiä CSGO-kasinoita ollut niinku ulkomailla, niin ja sitten suomalaiset striimaajat on niitä mainostanut näitä jompaa kumpaa, ja jotkut jopa muuttaa ulkomaille, että voi jatkaa tätä mainostusta näiden kasinoiden kanssa, ja se on likainen business, missä sielu myydään rahalle täydellisesti, ja siellä on myös tämmösiä striimaajia, jotka mainostaa näitä CSGO-uhkapelisivustoja, ja ne sitten liikkuu vielä niin kuin harmaammalla ja pahalla puolella niin sanotusti, koska niissä ei ole edes tätä ikävarmistusta, niin kaiken ikäiset voi uhkapelata siellä CSGO-skineillä ja tällä tavalla. Ja näissä CSGO-kasinoissa on vielä sekin juttu, pitäisi sanoa, että Valve, eli Steam, niin suhtautuu näihin uhkapelaamisiin myös sillä tavalla, että siitä voi saada käyttäjälleen bännit. Niin sen takia kans se toiminta ei ole missään nimessä hyväksi kenellekään, varsinkin Steam-käyttäjille, että kenellä on paljon CSGO-skinejä, niin ei missään nimessä kannata pelata näillä sivustoilla. Ja sitten toinen asia on nämä case openingit. Mä oon suhtautunut case openingiin vähän aina silleen, että no, mun ei niitä tarvitse avata, mitä siitä, ei siitä ole kenellekään haittaa, mutta oikeasti sitten, kun ihmiset niihin oikeasti laittaa aika paljon rahaa kiinni, minkä olisi voinut käyttää johonkin kivaan, pysyvämpään, kivaan juttuun, tuhansia euroja. Ja vaikka se olisi silleen, että sä laitat sinne CSGO-keisseihin vaikka parikymppiä kuussa työllisenä ihmisenä, ei se ole kauheasti rahaa, mutta siitäkin sitten tulee pitkässä aikavälissä monta tuhatta euroa, minkä olisi voinut käyttää vaikka mihin. Ja mä koen, että tämmöiset case opening videot, mitä tulee myös ulkomailta ja Suomesta, niin ja striimit, missä avataan keissejä, niin se on hyvin suuri business, ja mä koen, että se ruokkii tämmöstä niin kuin keissien avaamiskulttuuria, elikkä niin kuin tämmöstä erimuotoista uhkapelaamista. Sehän on uhkapelaamista, vaikka se on luotu tämmöiseen muotoon, että sitä ei lasketa viralliseksi uhkapelaamiseksi, koska muutenhan se olisi K18 ja tälleen, niin se on oikeasti paha nämä lootboxit ja kaikki tällaiset, koska niihin voi addiktoitua, ja varsinkin CSGO-kineissä, kun niillä skineillä on se oma rahallinen arvo, niin se on niin kuin hyvin lähellä semmoista oikeaa uhkapelaamista, missä on rahallinen palkkio ja potti. Niin mä oon tehnyt noita case-kalentereita nyt kahtena vuotena. Musta tuntuu, että mä oon tehnyt niitä kolmena vuotena, mutta ei, mä oon tehnyt niitä kahtena vuotena. Et toinen oli siellä toisella kanavalla, siellä Englanti-kanavalla, ja toinen sitten oli tällä kanavalla viime vuonna. Ja vaikka se on ollut niinku hauskaa sisältöä katsojille, ja mä oon siitä paljon saanut tilaajia ja tälleen, niin mä koen, että sekin tukee tämmöstä mainostusta siihen keissien avaamisen suuntaan, tai silleen, että esimerkkinä kun mä sain hanskat sieltä case-kalenterista, niin mä uskon, että se ruokkisi kyllä tietyille ihmisille, että okei, menenpä avaamaan keissejä, ja minäkin voin saada hanskat. Tai jos ei se fyysisesti tapahtunut se asia, että menen avaamaan keissejä, niin kyllä se ainakin lisää semmoista ihmisten intoa avata keissejä, kun ihmiset näkee, että keissejä avataan ja keisseistä saadaan asioita. Se on semmoinen uhkapelaajan mentaliteetti. Ja vaikka mä en sille ajatellut niistä case-kalenterivideoista sen ihmeellisempää, koska mä aina ajattelin, että minä avaan, katsojat katsoo, siinä ei ole mitään riskiä, mutta kyllä mä koen, että se toimii semmosena niin kuin ilmaisena mainoksena näihin case-kalenteri, tai siis tämmöstiin casein avausjuttuihin, niin toimii ilmaisena mainoksena sinne suuntaan.
Ja sitten mitä sinne on nyt mennyt rahaa, noin 130-140 euroa mun mielestä vuosi siihen Case-kalenteriin, niin senkin rahan voisi käyttää paremmin, totta kai. Ja ensinnäkin se, että Case-kalenteriin menee äärimmäisen paljon vaivaa, koska mä harvoin kuvaan videoita, niin sit siinä on tavallaan se, että 24 päivää putkeen pitää editoida video, niin se tuntuu yllättävän työläältä ja varsinkin jos on pari päivää poissa kotoa, niin pitää kuvata ennakkoon ne videot. Ja sitten mä haluan sanoa pari sanaa tästä giveawaysta. Mä oon tästä joskus puhunutkin niin kuin striimeissä tästä, että se ei ollut ihan ongelmaton se giveaway, mikä oli Case-kalenterin yhteydessä. Siinä oli hyvä ajatus ja se kyllä mun mielestä toteutukin ihan hyvällä tavalla, mutta siinä oli tämmöisiä ikäviä lieveilmiöitä, kun mä käytin sitä Google Docsia semmosena osallistumislomakkeena, niin siellä huomasi just monesti, että jotkut pisti oman linkkinsä monta kertaa, ja sen tietysti näki sieltä Google Docsista, että linkki oli laitettu monta kertaa, ja sitten siellä myös huomasin tämmöstä, että oli niinku laitettu linkki, mutta sit oltiin niinku luotu uusi linkki, että saatais laitettu monta linkkiä sinne, mutta tietysti yhdellä Steam-käyttäjällä voi olla vain yksi trade-linkki, niin sitten tavallaan siellä oli paljon kuolleita linkkejä, kun ne oli vaan luonut uusia trade-urleja ja sitten niin kuin pistänyt niitä sinne. Ja sitten monesti mä huomasin tämän sitten kans, kun availin niitä trade-linkkejä, niin oli paljon kans tämmösiä nollan levelin tilejä, millä ei oltu pelattu mitään, niin mä koin, että sekin oli vähän semmoista niin kuin ahneutta tietyllä tavalla. Ja niin kuin tämmöistä villinkiä niin sanotusti oli siinä giveawayissa, mutta mä tietysti karsin ne pois. Ja silleen loppukateettina vaan tuntui just silleen, että Case-kalenterista oli paljon vaivaa. Se ei ollut mitenkään mun suuri intohimoprojekti. Sitten kans se, että se giveaway oli kans hankala. Oli ns. Paljon siinä hoidettavaa ja sitten vielä tämä nykypäivän hetki sitten, että suhtaudun kriittisesti myös tämän tapaiseen niin kuin, tavallaan uhkapelipainoitteeseen niin kuin keissien availuun, niin mä koen, että mä ruokin siinä väärää arvoa sitten lopulta sitten, että se ei ole mun mielestä oikein mun tuoda esille sitten tämmöistä keissien availua sitten ihmisille ja mahdollisesti aiheuttaa sitten niin kuin, että joku availee keissejä mun innoittavana, niin se ei ole oikein. Mutta mun CSK-videoita mä en poista. Mulle ei vaan tunnu siltä, että mun tarvis niitä poistaa. Ja sitten kans siinä on se, että moni niistä videoista ei nyt sit huomattavasti myöskään saa näyttökertoja sitten sen jälkeen, kun vuodet menee ohi, että siinä ei semmoista suurta riskiä sitten loppupeleissä ole. Ja mä en viittis sitä mun YouTube-kanavallekaan tehdä sitä, että poistaisi yhtäkkiä paljon videoita, koska se ei algoritmillisesti käsittääkseni tee kovin hyvää. Niin sillä. Mutta katsotaan, jos keksii jotain muuta kivempaa sisältöä sitten tilalle sitten jollain tapaa, että kun tämä jää sitten pois tämä, mutta tää on yhteisen hyvän puolesta sitten, että niin kuin pitää näyttää just esimerkkiä, että älkää avatko niitä keissejä, niin tää on just niin kuin oikea päätös moraalisesti sitten siihen. Ja mä koitan ylipäätään muutenkin tehdä paljon enemmän moraalisia päätöksiä oikein, että tavallaan menisi sinne oikeampaan suuntaan ja sillään. Mut joo, ei siinä mitään. Nähdään taas joskus. Moi moi!